Onko sun tavoitteena 1 000 € lisätulot? Kuinka monta sijoitusasuntoa sä tarvisit, että sä pääsisit näihin tuloihin? Anna mun kertoa pari esimerkkiä, mutta ennen kuin mennään niihin, niin tähän vaikuttaa se, että missä kaupungissa nämä asunnot on, minkä kokoisia ja minkälaista vuokraustoimintaa sä aiot tehdä. Mun esimerkit on meidän salkusta ja nämä on pitkäaikaisvuokralla. Ja nyt tässä esimerkissä tietenkin asunnot ovat jo oletetusti velattomia. Ekana otetaan Pieksämäen yksiö, vuokra 350, vastike 123 €. Ja sitten jos kuvitellaan, että mitä vähennyksiä ei olisi, niin pääomatulovero 30%, eli noin 68 € kuussa. Kun vuokrasta vähennetään vastikeen verot, niin käteen jäisi noin 159 € kuukaudessa. Jos tavoitteena 1 000 € kuussa, näitä tarvitaan 7 kappaletta. Seuraavana Joensuun yksiössä vuokra 620 ja vastike 82 € kuussa. Veroihin menisi samalla oletuksella noin 161 €. Ja taas kun vähennetään vuokrasta vastikkeet ja verot, niin käteen jäisi noin 377 € kuussa. Eli tämä tarkoittaa, että näitä Joensuun asuntoja tarvitaan 3 kappaletta, että saavutetaan tonnin tulot. Ja jos katsotaan vielä nopeasti hintaa, niin Pieksämäen asuntoihin menisi noin 84 000 € ostaa ne, ja Joensuun asuntoihin 279 000. Kumman sä valehtisit, enemmän edullisia vai vähemmän kalliita?